Näytettiin nyt alkuvuorolla. Se Sä on oot ihan vittu väsynyt. törmäämässä valkkariksi. Näyttää aivan siltä. Leo ei saa näy puhussa muuttumassa valkkeena. Mulla on nauraa. Shit. Hei Leo, mä ajattelin käydä huomen kaupassa. Haluatko sä jotain? Tällä kertaa... Mä ymmärrän. Tämä on ensimmäiset sanat suklaakaura! Suklaa! No vittu monta. Se ois kyllä ollut hyvä se Mexican chili cheese fries. Niin. Pystytkö mä nimeä? Mä laitan mun lemmikin sen nimesi. Okei, se nimi on nyt Mexican Chili Cheese Fries. Sling Spicy Mexican Chili Lime Flavor. Mä tein oman version sit. Kattokaa tää. It's beautiful. It's beautiful. Me ollaan tehty se 24 tuntia. 24 Wow. putkeen Minecraftia. Mitä se